Moi ja tervetuloa tänne! Mä ajattelin tehdä semmoisen jutun, että luen papalle ääneen tämän Iltalehden jutun meistä, koska sä et ole lukenut sitä vielä. En ole kokonaan vielä lukenut. Vähän oot katsellut sitä. Niin mä ajattelin, että tässä voi kaikki muutkin samalla kuunnella, varsinkin ikäihmisillähän on usein vähän vaikeeta lukea pitkiä tekstejä, sitten voi tässä samalla kuunnella, mitä meistä on kerrottu lehdessä. Tämä oli ihan superhyvä juttu, kun mun mielestä tässä oli niin syvällisesti kerrottu siitä karjalaisuudesta ja evakkomatkasta, eikä ainoastaan tästä lauluprojektista. Ja se oli tietenkin, toimittaja oli lukenut se mun kirjankin, sen kyllä huomasi. No joo, kannessa lukee, että hurjan suosion saavuttaneet Lotta ja Pappa kertovat sukunsa tarinoista. Laulaminen yhdisti. Superhauska kuva meistä. Ja tää on musta hauska. Sitten on tää viikon vaihde. Niin, täällä on tää viikonloppuliite. Tulkaa kohville, pyytävät Lotta ja Pappa. Kun korona iski Eurooppaan, näyttelijäksi opiskeleva Lotta-Sofia Saahko muutti Jorma-papan luo asumaan. Se on niin hauska, kun sulla on toi Kanada-hattu päässä, mikä on tullut joltain seuraajalta joululahjaksi. Panet lähettää tuommoisia hienoja kaikenlaisia tosiaan. Että... Joo, mutta ruvetaanpa lukemaan. Sä saat juoda kahvia siinä samalla. Lotta ja Pappa karjalaisuuden lähteillä. Perhe. Koronalauluista on tuttu kaksikko puhuu Karjalan evakoista ja identiteetistä. Lotta-Sofia Saahko kaataa Valkeakoskella kahvia ruskeanraidallisiin kuppeihin ja nostaa pöytään Karjalan piirakoita ja korvapuusteja. Pitsiliina, ruutuverhot ja keittiön vaneriset komeron ovet ovat kuin suoraa lapsuuden mummolasta. Ja sehän tämä paikka Lotalle onkin. Tosin hän on asunut Jorma-pappansa 85 vintillä vakituiseen viime keväästä asti. Korona pakotti Lontoossa näyttelijäksi opiskelleen Lotan lentämään pikavauhtia Suomeen ja karanteenin jälkeen koti löytyi tutusta talosta. Kuvittelin palaavani pääsiäisloman jälkeen Britanniaan, mutta täällä ollaan yhä, Lotta nauraa. Siinä missä Pappa joutui sota-aikana 4-vuotiaana Karjalan Impilahdelta evakkoon, lähti Lottakin lyhyellä varoitusajalla pelkillä käsimatkatavaroilla pandemiapakoon. Ja mun tavarat on edelleen siellä Englannissa. Vähän niin kuin teilläkin evakossa. Ei kai se muuten ole verrattavissa. Paljon ollutkaan, vaikka eihän sinullakaan paljon ole. Niin. Mutta kumminkin se pieni määrä on kertynyt sinne jo. Joo. Evakkopapan tarina. Korona keväänä keltainen omakotitalo idyllisine keittiöineen tuli tutuksi koko kansalle, kun Lotta ja Pappa alkoivat videoida yhteisiä laulu- ja jutusteluhetkiään. Leppoisat pätkät pompahtivat nopeasti some-ilmiöksi ja veivät Pappaa ja Lottaa myös televisio-ohjelmiin, itsenäisyyspäivän linnan juhlat taltiointia myöten. Siellä esitetty evakon laulu toimi alun perin siltana sukupolvien välillä, kun Pappa tuli maininneeksi, että laulun tarina voisi olla suoraan hänen lapsuudestaan. Lotta alkoi kysellä, mitä on olla karjalainen. Vastaus ei mahtunut yhteen lauseeseen. Oli kerittävä auki Papan tarinaa Impilahdelta Kuusjärven kautta Valkeakoskelle 4-vuotiaasta polvihousupojasta nuorukaiseksi, työmieheksi ja perheen isäksi. Syntyi Papan evakkotaipaleen kautta karjalaisuutta avaava kirja Papan kanssa kahvilla, joka ilmestyi marraskuussa. Historia tai politiikka eivät koulussa kiinnostaneet minua, kun opeteltiin vain faktoja ja vuosilukuja. Kun asioita kuulee tarinoiden, tunteiden ja lapsen näkökulman kautta, ne ovat paljon kiehtovampia, Lotta tuumii. Ja niinhän on, mä en yhtään tykännyt historiasta enkä niinku ymmärtänyt sitä. Mutta näin, kun se on niin kuin ihmisten tarinoiden kautta kerrottu, niin se on ihan eri asia. Totta kai. Ajatellen, että säkin oot elänyt historiaa. Kyllä siitä jonkunlainen historia on tullut niin. Niin. Yhden papan aika tosiaan niin siinä on. Niin, mutta ajatellen, että sä oot elänyt niin kuin toista maailmansotaa ja vaikka mitä. Että on se uskomatonta ajatella.
Ryssät. Helppoa tietojen nyhtäminen papalta ei ollut, sillä karjalaisuuteen, sotaan ja evakkotaipaleeseen liittyy vaikenemisen kulttuuri. Tietyistä asioista ei ole perheissä koskaan puhuttu. Meillä ei muisteltu Karjalaa ollenkaan, ei edes sitä, miltä siellä näytti. Kai se olisi vain lisännyt ikävää kotiin. Elettiin sitä hetkeä ja mennyt yritettiin unohtaa. Pappa sanoo omasta lapsuudestaan. Kaikki kirjassa kerrottu ei olekaan suoraan papalta, vaan Lotta haastatteli myös muita sukulaisia ja karjalaisia sekä evakkolapsista väitöskirjan tehnyttä Hella Neuvonen Seppästä. Oli myös asioita, joista pidettiin suusupussa sopeutumissyistä. Ortodoksisesta uskosta tai mahdollisesta venäjän kielen taidosta ei hiiskuttu, ja jopa venäjänkieliset nimet suomalaistettiin. Papan isä oli oikeasti Feodor, mutta evakossa häntä alettiin kutsua Heikiksi. Äidin Anastasia-nimi kääntyi Nastiksi. Myös tietyt sanat siivottiin suusta. Mammaa alettiin sanoa äidiksi, kohvia kahviksi ja pitsikoita tulitikuiksi. Sua naurattaa. Omasta taustasta ei kannattanut uusilla asuinsijoilla huudella, sillä evakkoja ryssiteltiin muutenkin. Lapset eivät niinkään kiusanneet toisiaan, pahimpia olivat aikuiset. Evakoille ei myyty kaupasta tavaraa tai tarjottu apua. Jopa opettaja saattoi kohdella evakko-oppilasta eri tavalla kuin muita. Velipoikani oli semmoinen jukuri. Opettaja laittoi aimon sorvet pulpetin kannen alle ja löi nyrkillä päälle, pappa muistelee. Saakkon perheen poikien epäiltiin varastavan toisten voileipiä. Evakkolasten kanssa kiellettiin jopa leikkimästä, koska heillä oli kuulemma täitä. Opettajat sanoivat myös saattoivat myös suoraan sanoa lapsille, että teistä ei tule ikinä mitään. Onko ihme, että karjalaisilla kasvoi näyttämisen ja pärjäämisen halu? Identiteettiä etsimässä. Oli myös tiettyjä sanoja, joita pappa ei olisi millään päästänyt suustaan vielä nytkään, kirjaa tehtäessä. Yksi niistä oli vakoojaa tai tuhotöitä tekevä vihollista tarkoittava desantti. Pappa ei olisi antanut minun edes kirjoittaa desanteista. Hän pelkäsi yhä, että ne kuulevat ja tulevat tänne. Kävimme pitkät keskustelut siitä, että nykyään desanteista saa puhua ja on tärkeää, että nuoretkin ihmiset tietävät heistä, Lotta kertoo. Kirjaprojekti oli hänelle oman identiteetin rakentamista. Isänsä työn vuoksi pienestä pitäen paljon muuttanutta Lottaa on aina pidetty epäsuomalaisena. Saksassa, Puolassa, Kiinassa ja Britanniassa asunut nuori nainen on itsekin huomannut olevansa poikkeuksellisen puhelias, laulavainen ja ulospäin suuntautunut. Mutta mitä enemmän kuulin papan tarinoita, sitä enemmän aloin ymmärtää, että luonteenpiirteeni ovat karjalaisuutta. Myös huonommat puoleni, kuten esimerkiksi vaikeus puhua tietyistä aiheista tai tarve lunastaa omaa paikkaa, tulevat osittain sukutaustastani, Lotta tietää nyt. Hänellä on karjalaiset juuret paitsi isänsä, myös äitinsä puolelta. Kun vaarihan oli Viipurista. Tarinat talteen. Papan ja Lotan evakkokeskustelut ovat kiinnostaneet siinä määrin, että Lotta päätti tehdä toisenkin kirjan. Hän kerää siihen parhaillaan eri puolille maailmaa päättyneiden evakkojen tarinoita. Lotta kaipailee kirjaansa varsinkin koskettavia muisteluita. Nyt elossa olevat evakot olivat sota-aikaan vielä lapsia, mutta jospa joku heistä olisi kuullut vaikkapa evakkomatkalla tai väliaikaisessa kodissa syntyneistä rakkaussuhteista. Käsillä alkavat olla viimeiset hetket tarinoiden taltioimiseen, koska evakkojen keski-ikä on korkea. Vasta äskettäin haastattelin erästä vuonna 1926 syntynyttä, Lotta kertoo. Johannilla ihmisillä alkaa mennä kuulokin niin huonoksi, ettei onnistu keskusteleminen. Pappa pistää väliin. Sano se, joka aina unohtaa laittaa kuulolaitteet korviin. Hänelläkin on kuulolaite. Molempia polvia ja sydäntä on operoitu, mutta niin vain teräspappa huhkii yhä metsätöissä ja ajaa itse autoa. Tämmöistä tämä elämä on. Tämä oli hyvä. Ilopintaan.
tänään papan kanssa kahvittelee 3 sukupolvea karjalaisia. Ehtihän omakin isäni syntyä Räisälän Särkisalossa ja lähteä sieltä evakkoon jopa 2 kertaan, eli tämän toimittajan isä. Evakkotaival kulki Ilmajoen kautta Satakuntaan, jonne räisäläisiä sijoitettiin runsaasti. Toisen polven karjalaisena jaan monia samoja kokemuksia Lotan kanssa. Yksi niistä on juurettomuus. Asuinpaikat vaihtuvat tiuhaan, eikä mistään kämpästä ehdi tulla koti. Myös pärjäämisen eetos ja tietynlainen työhulluus ovat sekä minulle että Lotalle tuttuja, ja sinulle. Koska itse olen puoliksi pessimistinen satakuntalainen, iloluonteisuus ei ole minulla yhtä vahvasti pinnassa kuin Lotalla. Mutta itsekään en halua jäädä suruihin rypemään tai mennyttä vatuloimaan. Eteenpäin ihmisen mieli ja ilo pintaan vaik syvän märkänis, kuten karjalainen sanoo. Pappa on positiivisuuden ääriesimerkki. Kun muut harmittelevat sadetta, pappa on tyytyväinen, kun marjapensaat saavat vettä, Lotta konkretisoi. Näinhän se on. Pullo vai vaimo? Mutta ei karjalaisuus pelkkää nauramista, laulamista ja piirakan rypytystä ole. Karjalaisuuteen kuuluu varmasti osaksi vaikenemisen vuoksi myös sukupolvelta toiselle siirtyviä traumoja. Lotankin on nyt helpompi ymmärtää omassa suvussaan ilmennyttä alkoholismia. Papan isä palasi sodasta muuttuneena miehenä, joka joi ja rähisi. Näin, miten äiti ja koko perhe kärsi. Päätin jo pienenä, etten ikinä juo. Se päätös on pitänyt, pappa sanoo. Lotta lisää tähän, että pappa ja toinen tämän veljistä ratkaisivat eri tavoin sen, miten vaimo ei joudu koskaan kärsimään alkoholista. Veli sanoi, että hän ei ota akkaa, sillä jos hän ryyppää, tulisi sanaharkkaa. Ei ottanut, otti mieluummin pullon, pappa tiivistää. Pappa sai naapurin Ritvan vuonna 1965. Leskenä hän on elellyt nyt 7 vuotta. Uutta vaimoa pappa... Uutta vaimoa pappa ei huoli, vaikka kosiokirjeitä vetreälle laulumiehelle tulisikin. Onneksi ei ole tullut. Vähän jopa pelottaa, että julkisuuden myötä pihalle muodostuu jonoa. Ehdotin kerran, että laulettaisiin videolle kappale Toivotaan, toivotaan, jossa sanotaan, että rakkautta olisi antaa. Pappa kieltäytyi laulamasta. Naiset ottaisivat sen kuulemma kirjaimellisesti. Lotta nauraa. Mehän käytiin tuosta pitkää keskustelua, kyllä, kun sä kyllä sanoit, että naiset tulee takapihalle. Kyllä sä sit suostuit laulamaan loppujen lopuksi. No kyllä, kyllä. Hieno laulu se on. Ei tarvi ottaa niin tosissaan sitä. Niin. Kukaan. Työteliäs karjalainen. Ne, jotka eivät sodan ja evakkotaipaleen jälkeen ryhtyneet ryyppäämään, kanavoivat raumojaan muihin asioihin, jotka helposti hurahtivat suorittamiseksi. Pappaan esimerkiksi iski työhulluus, sillä uudessa ympäristössä paikka oli ansaittava, siis tienattava työllä. Hän alkoi ajaa isänsä kuorma-autoa heti armeijan jälkeen. Yöt kuluivat konepellin alla rassaillessa. Jo 10-vuotiaana koulupoikana pappa asui vuoden tätinsä luona Valkeakoskella ja paiski hommia UPM:llä. 20 vuotta myöhemmin hän muutti Valkeakoskelle pysyvästi, perusti perheen ja teki koko lopun työuransa Säterillä, nykyisellä Kemiralla. Lotta haluaa kirjoillaan kunnioittaa myös karjalaisia naisia, jotka niin ikään joutuivat raataamaan. Ihmettelen, miksi vain veteraaneja ja Lottia muistetaan, kotirintaman karjalaiset naiset unohdetaan. He pyörittivät arkea ja yhteiskuntaa, toivat lapset evakkoon, rakensivat uuden kodin tyhjästä ja tekivät vielä omien askareiden lisäksi mottimetsässä ilmaista työtä valtiolle. Sodan loputtua naiset hoitivat lasten lisäksi myös henkisesti ja fyysisesti vammautuneet miehet, Lotta lukee. Siellä tulee peukkuja ja sydämiä meille noilta seuraajilta, aha, kun ne kuuntelee. Niin sitten kun ne tykkää tästä jutusta, niin ne lähettää sydämiä ja peukkuja. Ai joo. Niin ne siinä lentelee. Kato, koko ajan joo, tulee. Joo, koko ajan tulee.
sininen on peukku ja punainen on sydän. No nyt niitä tulee oikein roppakaupalla. Niin, sodan loputtua naiset hoitivat lasten lisäksi myös henkisesti ja fyysisesti vammautuneet miehet, Lotta luettelee. Papallekin nasti äiti oli kaikki kaikessa. Se on tosi ymmärrettävää. Te asuitte 10 vuotta muiden nurkissa, paikat ja olot vaihtuivat, mutta äiti oli se turva, joka pysyi, Lotta sanoo papalle. Mm. Ulkomailla asunut 3. polven karjalainen, eli minä, jakaa tämänkin kokemuksen. Vanhemmat ja sisarukset, erityisesti Liina sisko, ovat Lotalle äärimmäisen tärkeitä. Vaatimaton pappeli. Niin paljon kuin kauniista Karjalasta kukkuvine käkineen puhutaankin, pappa ei sinne enää kaipaa. Hän ei ole käynyt vanhoja paikkoja edes katsomassa, vaikka eipä Impilahdelta taitaisi kivijalkoja kummempaa löytyäkään. Kyllä koti on siellä, missä saa ruisleipää syödä. Minulle se on nyt tässä. Omilla rahoilla olen saanut maksettua. En mie enempää vaadi, pappa summaa. Vaatimatonta miestä somesuosio ja julkisuus hämmentää. Onhan tämä ollut hienoa, että presidentillekin päästiin laulamaan. Ja kaikenlaista kunniakirjaakin on tullut, pappa myhäilee ja viittaa eteisen seinälle kehystettyihin aarteisiin. Kiitosta ja kunniaa on tullut muun muassa Kanta-Hämeen muistiliitolta. Dementoituneet vanhukset ovat ehkä unohtaneet eilispäivän, mutta papan ja Lotan videoiden mukana he osaavat laulaa sanasta sanaan. Valkeakosken kaupunki on niin ikään muistanut Lottaa ja pappaa vuoden vanhusteosta. Seinällä roikkuu kunniakirja myös vuoden vapaaehtoistyöstä. Valittiinpa pappa vuoden 2020 isovanhemmaksikin. Kukapan olisi uskonut, että tämmöiselle ukon käppänälle tämmöistä kaikkea, pappa aloittaa. Sinä et ole mikään käppänä, vaan ihana laulava pappeli. Lotta kapsahtaa pappaansa kaulaan. Sempitoinen se, no niin, Mia Vatka. Mutta vielä täällä on 2 tämmöistä kainalojuttua, kun ne on ikään niin kuin kainalossa tällä tavalla. Näin syntyi some-ilmiö. Karjalan evakko Jorma Saahko on ollut pienestä pitäen ujo, mutta laulaa hän on halunnut ja uskaltanut. Kansankoulun joulujuhlissa Jorma sai aina nousta lavalle. Kun pojan tytär Lotta-Sofia Saahko muutti viime keväänä Lontoosta koronaa pakoon pappansa Vintille Valkeakoskelle, alkoi kaksikko lauleskella keskenään. Ajattelin, että näitä olisi kiva taltioida jonnekin ihan omaksi iloksi ja aloin julkaista lauluvideoita Facebookissa. 3 päivässä videoille tuli 1000 seuraajaa, viikossa 6000, 3 viikossa rikkoutui 1 000 000 katselukerran raja, Lotta muistelee somettamisen alkuaikoja. Hän alkoi julkaista lauluja myös YouTubessa, jonka mielsi ikään kuin oikeammaksi videokanavaksi. YouTuben myötä... Tuohon tuli tuommoinen ilmoitus, otetaan se pois. YouTuben myötä myös nuoret seuraajat löysivät laulut. Facebookissa seuraajamme ovat noin 50-85-vuotiaita. YouTubessa on myös teinejä ja sitä nuorempia, Lotta kertoo. Laulamisen lisäksi hän ja pappa alkoivat jutustella myös videoilla. Aiheet voivat olla mitä milloinkin, juhlapäiviin liittyviä, papan lapsuutta ja nuoruutta muistelevia tai vaikka ajankohtaisten uutisten kommentointia. Facebookissa yksittäinen lauluvideo kerää yleensä 50 000-300 000 katselukertaa. Itsenäisyyspäivän alla kaikkien videoiden yhteenlaskettu katselumäärä oli jo rapiat 30 miljoonaa. Ihan oma ilmiönsä ovat pienet lapset, jotka seuraavat meitä ja ikään kuin adoptoivat papan omakseen. Lotta nauraa. Hän esittelee fanikirjettä, joka on tullut 2,5-vuotiaalta Aleksilta. Pieni poika pyytyy vanhempiaan laittamaan joka päivä YouTubesta Lottaa ja pappaa. Kaikkein mieluisin laulu Aleksille on Oi niitä aikoja. Sitä hän lauleskelee vanhempiensa mukaan itsekin, varsinkin kauppareissulla ostoskärryissä istuen. Kotikutoisesti. Some-ilmiön synnyttämiseen ei ole tarvittu sen kummempia härpäkkeitä. Videot kuvataan papan keittiössä tutussa mummolamaisessa miljöössä. Lotta kaivaa laulujen lyriikat netistä tietokoneen ruudulle ja asettaa kännykkänsä näytön taakse
kaksikkoa. Niin ikään netistä löytyvä taustamusiikki kuuluu pienestä kannettavasta kaiuttimesta. Kaiutin oli ainoa investointi, minkä olen tätä varten tehnyt, Lotta kertoo. Ja huono investointi, koska kaiutin ei halua toimia. Ei ollut hyvä. Videoita kuvataan välillä sarjatyönä. Nyt meidän salaisuus paljastuu. Voimme tehdä useamman päivän videot kerralla. Vaihdamme vain vaatteita välillä. Lotta paljastaa. Ups. Myös ulkomailla asuvat suomalaiset ovat löytäneet Lotan ja Papan. Yhteydenottoja ja fanipostia tulee Kanadaa ja Australiaa myöten. Seuraajat esittävät myös toiveita lauluista, joita haluaisivat Papan ja Lotan esittäminä kuulla. Ulkosuomalaiset kokevat Lotan ja Papan suomalaisuuden lähettiläinä, varsinkin kun korona-aikana ei pääse kotimaahan. Levyttämistäkin kaksikolta pyydetään likipäivittäin. Ja sitten vielä viimeinen kainalojuttu. Pappa sai pihajuhlat. Lotan ja Papan koronalauluista some-ilmiöksi noussut pappa, eli Jorma Saahko, täytti 85 vuotta loppukesästä. Hän sai elokuiset pihajuhlat, vaikka ei vaatimattomana miehenä kemuja sen enempää kaipaillut. Yllätimme Papan, sillä hän ei ole oikein koskaan juhlinut synttäreitään, vaikka muistaakin aina kaikkia muita ihmisiä. Päätimme, että nyt on Papan vuoro, kertoo pojan tytär Lotta Sofia Saahko. En kieltäytynyt. Sanoin, että tehkää mitä tykkäätte. Ihan vapaa herrana otin vastaan, mitä tarjottiin, pappa myhäilee. Valkeakosken kodin pihaan tilattiin teltta, jonne saapuivat ensin sukulaiset, sitten ystävät ja tuttavat. Meillä oli oikein kunnon karaoke-laulut ja tosi mahtava meno. Pappa vähän tanssittikin Anja serkkunsa kanssa, Lotta muistelee. Nurmikko oli vähän luistamaton. Piti varoa, ettei vie serkkulikkaa nurin. Pappa naureskelee. Ja sitten tässä on vielä nämä kuvatekstit. Tässä on isolla. Näin, miten äiti ja koko perhe kärsi. Päätin jo pienenä, että en ikinä juo. Se päätös on pitänyt. Pappa, eli Jorma Saahko. Evakkokirjan lisäksi Lotta haaveilee myös lapsille suunnaton evakkotarinan kirjoittamisesta. Kaksikolta on kyselty laulujen levyttämistä ja Lotta itse elättelee ideaa myös televisio-ohjelmasta. Sen takia, kun ikäihmisillä yleensä ei ole tuota älypuhelinta, niin se olisi helpompi niiden nähdä. Et sinä mikään kone ole, pappa toppuuttelee innokasta pojan tytärtään, mutta ei pistä yhteistyön jatkolle hanttiin. Sitten tässä lukee, tästä kaksikosta kuullaan vielä. Ja sitten Linnan juhlissa laulaneet pappa ja Lotta esittelevät presidentti Sauli Niinistön ja rouva Jenni Haukion lähettämiä kehystettyjä kiitoskirjeitä. Ja pappa ja Lotta laulavat mummola miljöössä keittiön pöydän ääressä. Seinältä katselevat papan vanhemmat Nasti ja Heikki kihlakuvassaan. Sen pituinen no, se. No siinä asiaa paljon kyllä pistetty. Ja ihanat ja kuvat. Kyllä. Mun mielestä siis tää on niin hauska, missä me ollaan. Mä näytän tonnekin päin näitä kuvia. Tässä on nämä. Siellä on pienempi laulukuva. Ja sitten on tietenkin vielä tää tosi iso kuva, jossa mun tukka näyttää ihan mustalta. Siinä on ihan kummallinen valotus. Aini ja tietenkin tämä. Tällainen juttu. Se on iso juttu oikein. On, tämä on iso juttu, mitä meistä on kirjoitettu. Viiteen sivuun. Kyllä. Ja mun mielestä oli myös paras, koska tässä ei ole ainoastaan nyt puhuttu niistä lauluista, vaan musta on tosi kiva, että kirja on otettu esille ja kirjan sisältö, että musta tuntuu, että se on oikein toi toimittaja paneutunut siihen kirjaan ja se tuntuu musta hyvältä. Totta kai. Ja se myös, että se kertoo ton mun kirjoitusprosessin, että miten mä haastattelin eri ihmisiä ja haastattelin sitä naista, joka oli tämän väitöskirjankin tehnyt ja näin, niin ne on usein semmoiset asiat, mitkä vähän jää pöydän alle, että ihmiset vaan sanoo, että pappa on niin hyvä kertomaan tarinoita, niin musta tuntui hyvältä, että tää kertoi niin, kuin, niin laajasti. Kyllä, koko projektista. Sinä sait vinkkiä minulta ja sinä sitten teit siitä hyvän jutun sitten.
Joo, tää oli kiva, että toi nainen kertoi sen tosi rehellisesti. Joo. Ja sitten mitä mä arvostan, että sä kerroit niin rehellisesti myös näistä ryssittelystä ja alkoholismista ja näin, että kun niistä on ollut niin vaikea puhua. Niin... Totta kai, kyllähän se on semmoista, että ne yritettiin vähän pistää sinne vähän piiloon, niin. Eikä mitään isompia juttuja tullut. Mutta sä kerroit siitä rehellisesti ja se oli hyvä toimittaja myös, että sen kanssa oli helppo jutella. Kyllä, kyllä. No niin, no nyt sä saat sitä jäädä vielä lueskelemaan, mutta mä ajattelin, kun sullehan nämä pitkät jutut on yleensä vähän niin kuin vaikeampia keskittyä, niin että tää on ihan kiva, että mä luen sen ääneen. Kyllä, minä on lukutaito minullakin on pienäiseen puoleen, mutta se on semmoista, että tosiaan vaikka kyllä mulla on onneksi tuo silmät, että minä nyt ja lasien kanssa näkee ihan hyvin. Joo. Ja vielä kun autollakin saan ajaa, eikä ole kukaan sanonut, että... Ja hyvin ajat. No en tiedä sitä. Kaikki. Hitaasti, mutta varmasti. Kyllä. Okei. Mä lähden varmaan videota leikkaamaan ja sitten mä laitan meidän uusimman lauluvideon jakoon. Ja sitten nähdään pian niiden videoiden merkissä. Sano säkin niille moi moi. No moi moi.